14 viikkoa tässä on niinku oltu tuolla Pajulahdessa. Minkä takia just tää 1500 metriä ja 800 metriä on mun päämatkat? Tässä tulee nyt tämmönen vinkki kännykällä kuvaamiseen, eli siis changes every which way. You got to hold on to what you need. What is more important than loving someone? Hei, mä aloin miettiä, että pitäisikö me olla vähän huolissaan siitä? Ai, miten niin? No kun tällä kaudella nyt on niin paljon tullut leireilyä tälleen 4 seinän sisässä, että onko se pysynyt ihan järjissään? Silloin on kasvanut partaakin. En mä kyllä olisi huolissani, siis sillähän ajantajukin vielä ihan täysin hallinnassa. No just tota mä meinaankin, että jos kysytään sillä, niin ei varmaan osaa sanoa, että missä viikonpäivässä ollaan menossa. Joo, no kysytään vaan, siis mä voin ruveta tästä vaikka vetoa. Hei, mikä meno? Hei, mikäs päivä tänään onkaan? Siis tänään on VK-päivä. Mikä viikonpäivä? Jaa, no ootas, se on toi tiistai. Tai sitten torstai. Olen kyllä joskus lauantainakin tehnyt VK:ta. Joo, siis kato, kun me ollaan tästä oltu vaan vähän huolissaan susta, että oot sä pysynyt täällä ihan järjissä, kun kuitenkin täällä on niin paljon nyt leireily tässä. Ei tässä ole mitään hätää. Et siinä vaiheessa voit ruveta huolestumaan, jos mä rupean täällä itekseni puhumaan. Tässä tulee nyt tämmönen vinkki kännykällä kuvaamiseen, eli siis kannattaa katsoa mikä kohta kuvasta on kaikkein kirkkain, eli tässä tapauksessa toi taivas ja yleensä se onkin se taivas, niin kannattaa täpätä sitä, niin tää valottaa tän kuvan paljon paremmin. Mut joo, täällä ollaan taas Pajulahdessa ja sen edellisen 3-viikkoisen leirijakson jälkeen mä kävin viikon pois täältä. Se oli pääosin semmonen siis palauttava viikko. Sen palauttavan viikon aikana mä sitten tein kuitenkin sitten myös nopeustreenin ja sitten itselleni tutun semmosen testitreenin, eli 2x4 kilsaa. Ja siinä treenissä joutui kyllä aika tiukille, että varsinkin siinä lopussa joutui tekemään niin kuin aika kovasti töitä, että sai ylläpidettyä siinä vauhtia, mutta kokonaisuutena se treeni kuitenkin onnistui oikein hyvin. Ja nyt täällä sitten vielä 2 viikkoa leireily täällä Pajulahdessa ja tämänpä jälkeen sitten alkaa toi kesän kisakausi olemaan aika lähellä. Aiemmissakin vlogeissa on ollut jo vähän puhetta, mutta tästä tulee sen verran kysymyksiä, että tää on ihan hyvä selventää aina välillä. Eli siis Pajulahdessa nämä mun kaikki pidemmät leirit mä oon majoittunut tämmöisissä alppimajahuoneissa, joka tarkoittaa siis käytännössä sitä, että tämän huoneen ilmassa olevan hapen määrää pystytään säännöstelemään ja sitä kautta simuloimaan semmoisia oikeita vuoristo-oloja. Ja tässä jos meillä on seinällä tämmönen mittari, eli jos normaalisti merenpinnan tasolla ilmassa on semmoinen noin 21% happea, niin täällä on tällä hetkellä nyt 16,2% happea. Ja se vastaa sitä, että oltaisiin 2100 metrin korkeudessa merenpinnasta. Ja ei sitä silleen täällä normaalissa olossa silleen huomaa sitä korkeutta, että sitten jos rupeisi täällä enemmän juoksemaan tai jumppaamaan jotenkin enemmän, niin sitten alkaisi huomaamaan, että ei muuten happi kulje niin hyvin. Ja se on samalla tapaa se on niinku oikeassakin vuoristossa, että ei sielläkään silleen normiolossa sitä huomaa niin paljon. Mutta sitten se kuitenkin nostaa niinku leposykkeitä ja laskee happisaturaatiota ja sitä kautta niinku palautuminen hidastuu. Mutta minkä takia tänne sitten tullaan on sitten se, että saataisiin noita veriarvoja parannettua. Eli tämmöisessä vähän happisemmassa ilmassa kehon oma punasolutuotanto lisääntyy ja sen takia niin tämmöistä korkeampaa harjoittelua tehdään, että saataisiin just noita veriarvoja parannettua. Pienikin muutos tässä verenkierrossa on plussa!
puolelle! Jos mä nyt muistan oikein, niin vähintään 15 tuntia vuorokaudesta pitäisi olla täällä huoneessa, että siinä niin kuin tällä huoneella alkaisi oikeasti olemaan semmosia hyötyvaikutuksia. Eli käytännössä leireily on täällä sitä, että jos ei ole treenaamassa tai syömässä, niin silloin vaan hengaillaan täällä huoneessa. Tuossa toi ruokala sulkeutuu 6 aina iltapäivällä ja sillä jos on iltapäivässä jotain kovempaa treeniä niin kuin tänään, niin se on aina vähän silleen tiukka, että ehtiikö siihen 6 silloin syömään, mutta onneksi sieltä saa tätä take-away tätä ruuan, niin saa tätä haettua silleen valmiiksi ja ei tarvitse sitten stressata sitä, että ehtiikö syömään. Olisi 200 metrin ylämäkiä tässä tosiaan treeniohjelmana ja edelliset kerrat ollaan vedetty siinä mäessä, mikä on siinä heti siinä hallin vieressä. No lähellä tääkin on tää mäki, mikä on sitten pikkusen jyrkempi, niin tulee vähän enemmän joutuu vielä käyttämään voimaa siihen juoksuun. Ja äiti lähti mittaamaan tommosella mittapyörällä mittaa, että tulee tarkasti se 200 metriä sitten vetoa. Oliko ärsyttävää mäki, missä me yleensä ollaan tehty, niin jos sen profiili menee vähän silleen niin kuin näin. Alussa on loivaa, keskellä semmoista semiloivaa ja loppuun loivenee myös, niin tän mäen profiili meni silleen niin kuin näin. Eli alussa on jyrkkää ja lopussa sitten vielä vähän jyrkempää. Mut nyt tässä sitten on ihan kunnon palautus. Mennään tuohon halliin ja siellä vielä 10 x 200 metriä tähän päälle. Tää oli nyt aika hyvä kombo nyt, että siinä kun oli alla ne semmoset jyrkemmät mäet, jotka niinku herätteli sen voimantuoton, niin kyllä sen jälkeen niinku tuntui noin tommoset niinku 29-30 sekkaset 200, niin pyöri jotenkin kyllä helpon tuntuisesti, että tästä jäi kyllä hyvä fiilis tästä treenistä. Kovan treenin jälkeen iskee välillä aina vähän tämmönen kooma, että nytkin tässä vaan makoilee vaan ja vähän semmonen jotenkin tuntuu, että vatsa on vähän sekaisin ja vähän semmonen niinku vetoo pois koko kropasta, että tässä niinku menee aina hetken aikaa, että rupeaa sitten niinku palautumaan tosta, mutta tärkeintä tässä just onkin sitten se, että tavallaan syö ja juo sitten tarpeeksi treenin jälkeen. Tässä kohti on sitten aina hyvä kaivella niitä karkkipatukoita, mitä on ostellut. Multa kysyttiin Instagramissa sitä, että minkä takia just tää 1500 metriä ja 800 metriä on mun päämatkat. Ja sitä voisi ehkä lähteä käsittelemään sitä kautta ihan, että ihan mun ominaisuudet on näille keskimatkoille silleen aika hyvät. Nopeus on mun vahvuutena, varsinkin 1500 metrille mun nopeus on oikein hyvä. Mutta sitten siinä ei ole kuitenkaan semmoista ihan räjähtävyyttä, että sen takia esimerkiksi 400 metrille ja siitä alaspäin, niin se ei ole kuitenkaan semmoista niin räjähtävää nopeutta, että se siihen riittäisi. Ja sitten just niin kuin vaikka vauhtikestävyysominaisuudet ei ole sitten niin vahvoja, mitä sitten vaadittaisiin niin kuin 5 tonnille tai 10 tonnille, että siinä mun pitäisi tehdä tosi kovasti töitä, että mä niille matkoille pystyisin pärjäämään. Ja sitten toinen juttu, minkä takia just noi päämatkat ja muutenkin on silleen niin kuin kestävyysjuoksun pariin päätynyt. Mä oon niin kuin ihan pienestä asti ihannoinut semmoista niin kuin oman kehonsa äärimmilleen viemistä. Et mä muistan, kun mä joskus tyyliin 12-vuotiaana on ollut telinevoimistelukerhossa ja meidän ohjaaja kertoi silleen, että joo, hän on tehnyt niin kovan treeni, että juoksi laskettelurin, että ylös niin kovaa, että oksens lopussa. Ja mä olin ihan silleen, että vau, mäkin haluan tehdä noin kovan treenin, että oksentaa lopussa. Ja se oli jotenkin mun mielestä jotenkin niin siistiä, että se, että kun niinku antaa itsestään ihan kaiken siihen suoritukseen. Ja sit kun oli just jotain yleisurheilukerhoa tai semmoista niinku yleisurheilua tai viikkokisoja, missä kokeiltiin eri lajeja, niin sit kun tuli se 600 metrin kisa, niin mä niinku jotenkin nautin siitä tunteesta, kun juossen 600 metriä maaliin ja tuntui ihan sillä, että mä en niinku edes jaksanut enää yhtään pidempään. Siinä tuli siinä suorituksessa niin konkreettisesti se niinku siinä, että niinku otti kaiken itsestään irti. Ja se nyt toisaalta silleen liittyy vähän niin kuin niihin mun
ominaisuuksiin sitten sekin, että mulla on luontaisesti niin kuin hyvä toi irtiottokyky, että mä niin kuin saan itsestäni sitten myös kaiken irti. Eli siis ehkä just tommonen niin kuin halu ottaa itsestään kaiken irti yhdistettynä sitten siihen, mikä niin kuin on itselle ominaisuuksien puolesta paras tapa sitten ottaa itsestään kaikki irti, niin sen takia sitten on päätynyt niin kuin näille keskimatkoille. Tänään ohjelmassa tonneja ja nyt sitten pääsee ensimmäistä kertaa laittaa jalkaan näitä uudet New Balancen 1500, eli tää on 1500 V6 ja aika paljon tullut treenejä tehtyä sillä V5, niin vähän niin kuin tietää, että kyseessä on kyllä hyvä kenkä, niin kiva päästä korkkaamaan kun on kovassa treenissä. Se oli siinä. Joo, se oli siinä. Tosi onnistunut treeni. Silleen, vaikka niinku kolmannen vedon kohdalla alkoi niinku vähän silleen painamaan. Et se oli semmonen vähän semmoista niinku ehkä raskaan tuntuista se juoksu, vaikka se niinku pysyi silleen ihan hyvin hallussa eikä silleen niinku vaikeeta ollut, mutta siinä joutui vähän niinku tekemään töitä. Mutta eikä sillä väliä, kun vauhdit kuitenkin onnistui niin hyvin ja hapotkin oli ihan kunnossa, niin tämmöstä se on. Tässä on kitara ollut tosiaan leireillä mukana ja aika paljon varsinkin viime viikkoina tullut soiteltua, mutta loppujen lopuksi aika vähän tommosia biisejä, mitä tällä kuuluisi soittaa. Et mulla on jostain syystä tullut inspiraatio harjoitella näitä vanhoja Lamb of Godin riffejä. Ja jos nyt ottaa tämmöisen akustisen nailonkeisen kitaran, niin nyt on varmaan niitä kaikkein huonoimpia biisivalintoja, mutta ei kai tässä kun ei ole kämppistäkään, niin ei sillä ole niin väliä, että miltä se kuulostaa, kunhan sitä on kiva soittaa. Jos laskee siitä, kun mä silloin noin vuosi sitten menin ekaa kertaa tonne Pajulahteen Alppimajaan, niin 14 viikkoa tässä on niinku keväästä kevääseen siinä välissä oltu tuolla Pajulahdessa. No joo, jos lasketaan pelkästään tää kausi, niin sitten se on 11 viikkoa, mitä sillä tällä kaudella leireiltiin. Että ihan tutuksi tullut paikka kyllä. Mutta nyt tässä sitten on ratakausi ihan ovella, että mä avaan kauden tuolla tässä toukokuun 21. päivä tuolla Saksassa, juoksen sillä 1500 metriä ja varsinkin nyt tää viimeinen pari viikkoa, mitä tuolla Pajulahdessa oli, niin siitä jäi semmonen vahva fiilis kyllä, että on semmonen luottavainen fiilis tohon niinku kesää kohden, että tuntuu siltä, että olisi ihan hyvässä kunnossa, mutta katsotaan nyt Saksassa sitten, millä se näyttää siellä. Teipä tässä muuta kuin tykkäystä videolla ja tilatkaa kanava, niin nähdään seuraavassa vlogissa.